No niin, moi vaan, ja minä oon täällä Porin Reposaaressa Siikarontaleirintäalueella. Tulin tässä vähän kävelemään tänne, niin testaan tästä testaan tällaiseen kameran videokuvausta tässä vähän tällaisissa maisemissa. No. Tonne päin kun menee, niin on tuo Reposaaren kylä siellä, niin ja tässä on tuollainen merkki kaatunut tonne ojaan. Sitten joo, käydään tässä bussipysäkillä nyt vähän kattelemassa. Mikä se tökkä siellä on? Otetaan vähän valoa. Sellainen menee siinä. Joo. Siikaranta. Tässä on valoa pois. Sieltä tulee auto. Auto tulee. Joo, tässä on vähän näitä bussia aikatauluja. Ja siinä on hämähäkki. Semmonen pieni. Siinä on vähän bussin aikatauluja. Porin joukkoliikenne. Tällaista. Mahtaako sieltä vieläkin tulla jotain? No ei nyt ihan vielä. No kun mä taas tarkennus hukassa, onhan se. Saisinko tarkennuksen takaisin? Noin. Nyt jos ei ihan heti lähtisi uudestaan. No, siinä se heti lähti tarkennus. Mutta no, minä lopetan tähän ja menen tonne kohti mökkiä.